Hei, onko yhdistyksessäsi jotain toimintaa, johon kaipaisitte rahoitusta? Kaipaisitteko valmista, helppoa tapaa kerätä varoja omalle toiminnallenne? Pieniele vaalikeräys on ympäri Suomen toimiva lipaskeräys, jossa on mukana 15 vammais- ja kansanterveysjärjestöä ja tällä hetkellä noin 650 paikallisyhdistystä. Me kaipaamme kuitenkin toimintaamme lisää paikallisyhdistyksiä ja kutsumme teidät mukaan. Me järjestämme lipaskeräyksen aina vaalien äänestyspaikoilla ja me olemme keränneet kotimaan vammaisille ja pitkäaikaissairaille jo vuodesta 1907 asti, joten keräyksellä on vankka historia ja valmis lahjoittajakunta. Keräykseen osallistuminen on yhdistyksellenne konkreettinen, ilmainen ja jo valmis työkalu tehdä varainhankintaa, eli hankkia rahaa, jolla tukea oman yhdistyksen edustamaa sairautta tai vammaa. Keräyksestä saatavia avustuksia voi käyttää muun muassa virkistysretkeen, kuntouttavaan jumppaan, apuvälineisiin, vertaistukitapahtumiin, neuvontaan tai vaikkapa liikunnan tukemiseen. Mukaan kannattaa lähteä kaiken kokoiset yhdistykset. Pienet yhdistykset saavat osallistua yhtä lailla kuin isotkin. Yhdistys voi toimia ahkerasti, vaikka se olisi pieni. Saatte osallistua keräykseen kaikissa niissä kunnissa, jotka kuuluvat toimialueeseenne. Jokaiselle keräyspisteelle on omat valmiit keräysmateriaalit, eli riittää, että etsitte yhdistyksellenne vapaaehtoisia, varaatte keräyspäiviä ja menette paikalle lippaan ääreen. Mitä enemmän olette lippaiden ääressä, sitä isomman osuuden saatte. Meidän lipasvahtinamme voi toimia kuka vain juuri sellaisena kuin on. Voitte siis rekrytä omalle yhdistyksellenne vapaaehtoisia sukulaisista, naapureista, harrastuskavereista ja muista tutuista. Myös alle 18-vuotiaat voivat toimia lipasvahteinamme ja lipasvahtivuoroon voi ottaa mukaan myös kaverin tai avustajan. Meillä on siitä erilainen keräys, että me emme pyydä lahjoituksia. Ainoastaan tervehdimme ja kiitämme jokaista lahjoittajaa. Homma on siis erittäin helppoa hyväntekeväisyyttä, josta tulee itsellekin hyvä mieli. Meidän lipaskeräjät kokee tehtävän helpoksi ja mielekkääksi tavaksi tehdä hyvää. Puolet kunnassa kerätyistä lipaslahjoituksista palautuu paikallisyhdistyksille maksettuina avustuksina. Paikallisyhdistyksien avustukset maksetaan suoraan osallistuneiden yhdistyksien tileille. Yleensä potti jaetaan istuttujen lipasvahtivuorojen mukaan, mutta on vielä muutamia pieniä kuntia, joissa on päätetty jakaa kuntakohtainen potti tasan kaikkien mukana olevien yhdistyksien kesken. Kaikista muistakin kuin lipaslahjoituksista saaduista lahjoituksista jaetaan myös puolet mukana oleville paikallisyhdistyksille tasajakona. Näitä lahjoituksia ovat muun muassa suorat tilisiirrot, MobilePay-lahjoitukset, nettilahjoitukset ja tekstarilahjoitukset. Muut lahjoitustuotot maksetaan yhdistyksille erillisenä tilisiirtona kunkin vaalikeräyksen jälkeen. Tuoton toisesta puolikkaasta maksetaan keräyksen kulut ja sen jälkeen maksetaan avustukset keskusjärjestöille, joissa osuus käytetään kunkin edustaman vammais- tai pitkäaikaissairausryhmän hyväksi. Kuluprosentti riippuu kunkin keräyksen lahjoitustuotosta. Vaikka meillä on muitakin lahjoitustapoja kuin lipas, on lipaskeräyksellämme niin vankka ja vanha perinne, että edelleen yli 90% kaikista lahjoituksistamme tulee käteisenä lippaisiin. Mitä enemmän meillä siis on mukana paikallisyhdistyksiä, sitä enemmän me näymme siellä äänestyspaikoilla ja sitä enemmän saamme lahjoituksia. Mukaan voi lähteä kertaluonteisesti, eli emme sido teitä pidemmäksi aikaa ja mukaan voi tulla rohkeasti kokeilemaan. Pääsette mukaan ilmoittautumalla meille Pieneneleen toimistolle. Me tarvitsemme vain yhdistyksenne yhteyshenkilön tiedot jokaiseen niihin kuntaan, jossa haluatte osallistua keräykseen. Kerromme ja opastamme teidät sitten siitä eteenpäin. Haluatko tietää enemmän? Ota yhteyttä, niin kerron mielelläni lisää. Toivotamme teidät tervetulleeksi Pieniele keräykseen, jossa tehdään yhdessä isolla porukalla hyvää kotimaan vammaisten ja pitkäaikaissairaiden hyväksi.